The Bomb, ensivaikutelmia tai ensikokeiluja. Mulla on täällä bussissa paljon The Bomb. Siirrytään kuitenkin videon otsikon mukaiseen ja varsinaiseen aiheeseen, eli TheBomb.com. Tai se on varmaan TheBombCosmetics.com. En mä enää muista, vaikka mä tilasin sieltä. Tässä on se pussi, joka tuli ylimääräisenä, ja se on helpoin näyttää, että siinä lukee The Bomb. Okei. Okay. Ja tilasin vaikka mitä. Eli aurinkopuutari. Siitä mä haluan nyt aloittaa, koska mä haluan kaventaa mun posket. Ja sitten on poskipuna kautta luomiväri ja toinen poskipuna kautta luomiväri. Korostusväri ja paletti. Aloitetaan siis käyttämällä tätä aurinkopuutaria, koska se on ihanasti matta, joten se sopii varjostuksiin. Se on myöskin hieman kylmäsävyinen. Vaikka tällaisen siveltimen tämä on Sedona Lace FB05. Pigmentistä varovaisesti. I freaking love it! Se näyttää hyvältä ainakin tässä valaistuksessa. Se oli lämmintä. Se oli ihan tosi helppo häivyttää. Vaikka se olikin tosi pigmenttistä. I freaking love it! Perin isältäni tällaiset. Tämän hiusrajan. Meikkipohja mä muuten tein tällä BB-voiteella. Tämä on Lioele, eli Lioeli, tai en mä tiedä, että on itse asiassa varmaan korealainen merkki, joten mulla ei ole mitään hajua, että kuinka se lausutaan. Ja ainoa miksi mä päättelen, että se olisi korealainen, täällä lukee alhaalla Made in Korea, mutta mä päättelin itse asiassa tämän takapuolen kirjoitusmerkkien perusteella, että kyse olisi Koreasta. Poskipuna, kerrankin mä teen tässä järjestyksessä. Tässä järjestyksessä mä teen aina niin kuin nuorena. Ensin pohjameikin niin kuin poskipunina ja päivinä. Ja en mä oikeastaan hirveästi kyllä käyttänyt poskipunaa, mutta kuitenkin pohjameikin tein aina ensin ja sitten taas silmimeikin. Nyt mä teen sen näin päin sen takia, että mä halusin ton varjostuksen. Ja sit, niin kuin, koska mä nyt aion joka tapauksessa käyttää näitä poskipunia, niin sillä ei ole mitään väliä, että jos mä laitan ne jo nyt. Yleensä mä päätän poskipunan vasta sitten, kun silmämeikki on tehty. Aloitan Fratboilla. Ajattelin kerrostaa näitä, koska tämä on matta poskipuna. Haluatteko te katsoa tätä kuvaa tässä hieman tarkemmin, koska nämä on tosi ihania. Swatch. Excellent! Tämä on semmoinen luonnollinen persikahtava vaaleanpunainen. Tai tämmöisen siveltimen, koska mä haluaisin sellaisen enemmän tämän tyyppisen siveltimen, mutta kun mä oon käyttänyt kaikkien, niin mä haluan tän värin silleen niinku. No tuota ennen. Body Shopin puutarisiveli. Ehkä sen takia, että siinä on vahva semmonen persikkainen taitto. Vaikka se näyttääkin mun silmään sille aika vaaleanpunaiselta vielä. Vaikkei se olekaan silleen ihan vaaleanpunainen. Anteeksi, että mä hämmennän teitä. Mut siis niinku, et se näyttää niinku mun kasvoilla käytännössä vaaleanpunaiselta, mut se ei näytä omituiselta. Mitä suurin osa vaaleanpunaisista poskipunista siis minulle tekee. Hyvinkin helposti. Tai siis mä näytän sellaiselta niinku niinku pikkutyttö olisi käynyt äitin meikkipussilla ja tehnyt pellemeikin. Häivyttelen elfin kabukilla. Oh, se on niin pehmeä. Tää on Hot Mama. Tää on siis toinen poskipuna. Ja mä haluan vaan kerrostaa sitä, koska mä haluan käyttää näitä molempia.
Tässä on ihan selkeä kultainen shimmer. Swatch it here, it's so smooth and soft and so pretty. Anteeks. Mä oon varmaan niitä ihmisiä, jotka vaihtaa englantiin silloin, kun niillä on kova tunnereaktio. Tai joo, ei tää. Halleluja, halleluja, halleluja. Noniin. Sana sivellin. Tietenkään mä en nyt näe, miltä tää näyttäisi yksinään. Mutta mä sain nätin kultasen shimmerin siihen. Mary Luminizer. Tää oli ehkä se tuote, joka oli mulle tärkein saada. Eli Mary Lou. Man. Nicer. Tuolta näyttää pannussaansa. Nice and smooth. The swatchy swatch. Mä oon tuosta tuollaisen ison luomivärisiveltimen Sedona Lace 863. Mä pohjustin jo silmäluomet MACin Painterly Paint Potilla. Sitten otetaan Nude Tude. Come on. Peili löytyy. Myöskin pienen pieni sivellin löytyy. Ja tää on nyt sitten Naughty Version, eli tuhma versio. Mutta tästä on olemassa sitten nice, eli semmonen kiva, mukava, kiltti versio, jossa ei ole puolialastomia naisia, joiden strategiset kohdat peittää luomivärit. Kauniit luomivärit. Otetaan ensin Sassy, joka näyttäisi ainakin ensivaikutelmaltaan olevan valkoinen shimmer-väri. Joka on ihan super duper hyper yber pigmenttinen valkoiseksi luomiväriksi ainakin. Katsotaan miten se. Wow! Kyllä. Otetaan vielä tuohonkin kohtaan. Saadaan kaikki huonosti nypityt kulmakarvat sieltä esiin. Oops. Snobby ja standoffish. En osaa valita. Snobby on vähän keltaisempi ja standoffish niin pikkusen vaaleanpunaisempi. Tuo. Otetaan standoffish. Ja levitetään vähän puolen välin yli. Tietenkin tämä muistikortille tilaa ja sen aikana mä sitten katsoin Netflixistä Make It or Break It nimistä sarjaa. Oh, ihana paha Netflix, mitä oletkaan tehnyt minulle. Nyt mä en malttaisi lopettaa katsomasta sitä. Ja sitä ennen oli Lion Game. Mä en tiedä, onko nämä Suomen Netflixissä varsinaisista. Mulla on joku juttu tossa, että mä pääsen katsomaan. Missä mun valkoinen jumbokynä on? Amerikan Netflixiä. Otetaan lumenen rajauskynä. Musta nimittäin tuntuu, että ton keltaisen pohjalle voisi ihan pikkusen laittaa jotain niin, että se näkyy kirkkaampana. Otan tätä
mukana tullutta sivelintä. Ja otan siis nyt sitten snobbyä. Seductive. Lähden täältä ulkonurkasta levittelemään sitä. Pistetään vaikka tuosta sophisticated alaripsirajalle. Tuo sävy. Ulkonurkkaan siis. Sultry. Tää näyttäisi olevan mattaväri. Näin joo. Otetaas. On niin pehmeitä. Seductive ja sophisticated. Tämä on seductive. Tämä on sophisticated. Seductive. Sophisticated. Sultry eli mattaruskea. Ooh, very nice swatch for matte color. Näyttää tosi hyvältä swatchaukselta noin niinku mattavärille. Aloitetaan ulkonurkasta luomivalossa ja lähdetään viemään sisälle päin keventäen. Sivellin on Coastlucentsin setistä tuon muotoinen. Näistä lähtee kyllä tosi paljon pölyä tai siis niinku jauhetta, koska tää kaikki mitä mulla on tässä niinku nenäni edessä tässä pöydällä alhaalla, niin on aika lailla silleen shimmerpuuterissa. Fluffy häivytyssivellin. Vielä pienempi sivellin Sigmalta. E30. Ja mä käytin sitä johonkin aikaisemmin, mutta ei se haittaa, koska mä en käyttää sitä nyt ihan erilaisen, tai niinku tummempaa väriä. Okay. Seksy. Semmonen tumma, rusehtava burgundi. Matta. Ei swatchaudu kovin hyvin, mutta näyttää silti kyllä tosi pigmenttiseltä. Tehdään tonne ripsirajaan. Sitten lähdetään vetämään ylöspäin. Ja ulkopuoliskolle tummennus. Paesen rajauskynä numero 12. Tämä on ruskea, jossa on hopeista shimmeria. En tiedä näkyykö. Ja se näkyy. Serious näyttäisi olevan ihan vaan mattamusta. Erittäin niin kuin silleen pehmeä, sanoisin koostumukselta, mutta ei kaikkein mustin musta. Mutta ihan tarpeeksi musta kyllä. Rimmel Lash Accelerator. Mulla on ihan sikamainen määrä filmattua materiaalia, joka pitäisi editoida. Mulla on kaikki muistikortit täynnä, tietokonekin kohta varmaan. Vaikka mä itse asiassa tein aika paljon
siirsin DVD-levyillä kaikenlaista materiaalia sieltä, niin se varmaan kohta silti pamahtaa. Lumenen Nude Beige. Numero 3 siis. Tämä on kyllä tosi kiva nude. Varmaan sitten kun mun Gosh loppuu, niin tää niinku, ei kun mulla on jo uusi Gosh. Never mind. NYX Mega Shine Lip Gloss sävyssä. Sugar Pie. Heikki, valmis. Kiitos, että katsoit. Toivottavasti oli mielenkiintoista. Musta ainakin oli ihan ihanaa päästä pistämään siveltäminen näihin balm-ihanuuksiin. Nähdään taas pian. Moi moi!